Uudenmaan liiton tavoitteena on olla maailmanluokan alueen kehittäjä, ja me ollaan todettu, että me ei voida päästä siihen tavoitteeseen, jos me ei kehitetä henkilöstön digiosaamista. Jokainen käy vuosittain ryhmänvetäjän kanssa keskustelun, jossa käydään läpi osaamiseen liittyvät tavoitteet, ja yhdessä tehdään suunnitelma siitä, että miten niihin tavoitteisiin päästään, eli miten osaamista vuoden aikana kehitetään. Osaamisen kehittämisen näkökulma pitäisi olla mukana kaikessa toiminnassa ja prosessien pitäisi myöskin tukea osaamisen kehittämistä. Esimerkiksi, että on sellaisia toimintatapoja, paikkoja, missä henkilöstö voi jakaa osaamista toisilleen. Oppimiskulttuurin rakentamisessa on tärkeää myös se, että johto on sitoutunut sen kehittämiseen ja on hyvin iloinen siitä, että Uudenmaan liitto on hyvin mahdollistava työnantaja, eli osaamisen kehittämiseen satsataan vahvasti.